Moi vaan kaikille. Pelataan Clash Royalea tänään. Nyt se lataa siinä. Minkään... Ei tohon kylään niin. Ois liitty tohon kylään niin. Mennään yksi matsi. Se on varmaan joku japanilainen vastustaja. Niin piti näyttää siinä tämän tallennuksen alussa dekki, mutta en muistanut. Video horde tonne. Musketeeri. Sitten otetaan kun ampuu noin. Hyökätään tuolta minipekalla. Vittu. Otetaanpas fireball tonne. Sitten se ampuu jotenkin toi alas tuolta, mutta... Askia visi jo tää matsi. Vittu. Mä hävisin nyt 3-0 tälle vastustajalle ja... Sitten mä näytän tässä on mun tekki, minkä mä käytän. Täällä on tämmösiä... Elikkä tää video oli tässä. Ja mä teen varmaan tää viikonlopulla uutta. Moi moi.